iltana meillä on semmonen teema-ilta. Ja teemana on tänään tämä vähän niinku ronskimmat jutut, eli törky-ilta, hyvät naisten elät. Siellä on yksi semmonen mies sille, että hyvä, milloin valot sammuu? Minulla olisi kikkeli jo kädessä. Aivan mahtavaa. Todella. So one time I ask a gay guy if taking a shit ever reminds him of being in love. He's like, get out of my restaurant! Mä harrastan näyttelemistä. Mä oon käynyt näyttelemässä muun muassa tuolla yhdellä pururadalla. Loulukannessa oli valehtelematta tällainen niinku otsikko, jossa luki, että tee kesäkurpitsasta oma villu. Saat aina! Oli hauskaa. Kuka tajus ensimmäisenä juoda lehmän maitoa? Että kun tyyppi käveli jossain niityllä ja yhtäkkiä sille, että oho! Onpa aikamoinen otus! Mä taidan mennä imemään sen noita ulokkeita. Ja kuinka monta kertaa meni siihen, että opittiin ymmärtämään lehmän ja sonnin välinen ero? Oikeasti, kun siis me muuta mitenkään hirveän miehekäs se näin. Ja sit kun mulla on vielä tämmönen ääni. Tiedättekö, mulla on vähän niinku sellainen niinku häpyyhuulet äänikulten tilalla. Mä oon tosiaan kaksi lasta ja mä oon ottanut mun lasten kanssa sellaisen niinku asenteen, että mä kerron heille aina totuuden. He saa kysyä multa ihan mitä tahansa ja mä vastaan. Ja me puhuttiin noin viikko sitten vauvojen tekemisestä. Ja mä oon ollut ilmeisesti vähän hermostunut siinä, koska eilen illalla mun ex-mieheltä tuli tekstiviesti, jossa lukee, mitä vittua. Minkä takia tyttäremme kysyy, että menevätkö vauvasiemenet isin kikkelistä äidin suun kautta masuun? Aloitat sen, nainen pyytää sua seksiin, sä menet mukaan, te suutelette, vaatteet vähenee, sitten aloitatte ja jossain vaiheessa sä alat hokeen omaa nimensä. Miettikään, kun tämä ihana pari täällä, kun menee kotiin, nainen sanoo, ne koomikot olivat niin seksikkäitä, varsinkin se ali, niin pannaan, mies on sillä lailla, mutta tulee puhelin. Nyt pannaan. Sitten rupee vaatteet vähenee jossain vaiheessa iltaan. Tämä herrasmies tässä vetää. Matti. Nainen on siinä sillä, mitä pittua sä teet? Ja jos se ei toimi, niin alat puhutaan naisen äidin nimen, niin sit se menee ainakin ihan pitu hänelle. Mä teen paljon töitä yksin kotona, se on tosi pelottavaa. Koska mä oon nyt pelkää sellaista, että joku tunkee käden postilukosta. Ja haluaa mun nuorta vartaloa. Koska mä joskus alastisin postilukun mielessä. Ihan muissa asioissa. Ja sit mä istuin vessanpöntä, mä mietin, että mitä jos se käsi tulee sieltä. Mut se ei enää tuntunut niin pahalta. Koska mä oon siippu aika pitkään. Ja erottisin hetki viimeisen kahden vuoden ajalta sen, kun mä pidin kahta kiivihedelmää yhtä aikaa kädessä. Nyt te tietysti mietitte, että onko mä tissi vai persen miehiä. No mä oon ehkä jostain sitä väliltä, kun mua kiinnostaa toi pillu. Tämä oli toinen kerta viime viikolla, oli hauskaa ja tällä viikolla oli myös hauskaa.